ekaa kertaa fugua, eli pallokalaa, joka on siis tietojeni mukaan myrkkyllinen, jos se on väärin leikattu. Toivottavasti kokki on ollut hyvällä tuulella. Antaa mennä vaan. Hyvä. Bon appétit. Tähän ei ole parannusta, jos on mennyt pieleen. Arigato. Tämän pitäisi kihelmöidä kielellä, mutta tämä on pikkusen sama kihelmöillä, mutta tämä on vähän kuin suolaton tsiikaa saisi. Mä oon vielä hengissä. Raportoin kohta lisää. Tässä ollaan, söin fugua 3 eri tavalla, eli sashimina, shabu-shabussa keitettynä ja sitten kevyesti grillattuna teriyaki-kastikkeessa. Toistaiseksi ihan hengissä. Hyvä, mainio, lihaisa kala. Kampai. Japanissa usein käy, niin mä luulen, että se on loppu toi mun ateria, mutta sieltä tuli vielä tämmönen pikkukorillinen onneksi tempuraa. Nyt täytyy jatkaa. Täällä on kasviksia, kalaa ja rapuja. Homma jatkuu, raportoin myöhemmin. No, kävi pieni käpsä, en mä katsonut niin tarkkaan, niin mulle tuli vielä fugu, näitä nigirejä ja sitten ihan tämmöistä niinku makiruoa, missä on kurkkua ja fugua, vähän soijakastiketta ja niin edelleen. Että homma jatkuu, raportoin myöhemmin. Eri tavalla syöty fugua eli pallokalaa. Ja hengissä ollaan toistaiseksi ja nyt lähdetään sitten katsomaan vähän mitä täällä tapahtuu. Tää on aika veikeän näköinen kadunpätkä. Joo, todella. Vähän Osaka by night. Armotonta bilettämistä. Tää on Dotonpori. Ainakin 15